Moni meistä syö keskimäärin 8 kertaa päivässä. Ruoalla on erilaisia merkityksiä ja tehtäviä. Se antaa meille energiaa, että jaksamme vaikkapa istua ja kuunnella professoriluentoa. Ruoan avulla saamme myös tärkeitä ravintoaineita, jotka tukevat terveyttämme ja auttavat koneistoamme uusiutumaan ja kehittymään. Syömämme ruoka voi johtaa meidät myös epäterveellisiin elämäntapoihin, terveysongelmiin ja kierteeseen, josta saattaa olla vaikeata hypätä pois omin voimin. Ruoka toimii hyvinvointimme lähteenä ja tuottaa meille suuria nautintoja ja elämyksiä. Niin juhlahetkissä, syntymäpäivinä ja ravintolaillallisilla ja toisaalta myös arjen kiireisinä lounastaukoina tai kotikeittiössä, pöydän äärellä. Ruoka kokoaa ihmisiä myös yhteen. Maailmanlaajuinen ruokajärjestelmä on täynnä suuria haasteita. Ruokajärjestelmällä tarkoitetaan koko ketjua pellolta pöytään toimijoineen ja toimintaympäristöineen. Elämme murroksessa, jossa ihmisten teot linkittyvät vahvasti ilmastonmuutokseen ja luonnon monimuotoisuuteen ja ihmisten hyvinvointiin. YK:n jäsenmaiden yhteinen kestävän kehityksen 17 tavoitteen ohjelma huomioi ympäristön, talouden ja ihmisen. Ja ruoka linkittyy kaikkiin tavoitteisiin, kuten nälkään, terveyteen ja hyvinvointiin, vedenalaiseen ja maanpäälliseen elämään, puhtaaseen veteen, tasa-arvoon, kuluttamiseen ja kestävään teollisuuteen. Suomessakin on erilaisia ruokaan liittyviä haasteita, ja yksi suurimmista liittyy kuluttajien käyttäytymiseen. No onhan se järjettömän kuulosta, että suomalainen heittää keskimäärin kotona 20-25 kiloa ruokaa pois vuodessa. Kaikki suomalaiset kodit yhdistettyinä, se tarkoittaa 120-160 miljoonaa kiloa. Ruokahävikkiä eli roskiin heitettyä ruokaa syntyy myös esimerkiksi ravintoloissa ja kaupoissa. Yhteiskunnan ja oman kukkaron näkövinkkelistä syötäväksi tarkoitetun ruoan poisheittäminen, missä ja milloin tahansa. Se tarkoittaa myös rahan heittämistä hukkaan. No, syitä ruoan poisheittoon on useita. Ruoka ei ehkä tunnu ihan tuoreelta. Kuvitellaanpa tilanne kotona. Banaani näyttää ruskealta ja tuntuu sormiin pehmeältä, kuoresta huolimatta. Tomaatti on ylikypsä, hajoaa pehmeänä käsin ja purskauttaa nesteet ulos kuoren sisältä. Omena on kutistunut ja muuttanut väriään. Leipä on niin kovaa, että sitä voisi käyttää vasarana. Porkkana ei rapsahda puraistaessa, vaan vinkuu. Kuulostaako joku näistä tutulta? Ruoka ei ehkä houkuttele tai motivoi jatkamaan syömistä, vaikka olemme sen itse valinneet. Ruokaa saattaa päästä lautaselle asti, mutta ei enää kipua sieltä suuhun. Ihminen päättää nopeassa hetkessä, aistihavaintojensa perusteella, että hyvässä hengessä ja kauniilla ajatuksella tehty hankinta ei johda lopulta syömiseen, vaan pois heittoon. Ruoka aktivoi aistit, halusimmepa sitä tai emme. Jos näköaisti toimii, voit kiinnittää huomiosi katsomalla pieniä yksityiskohtia, värisävyjä, pinnanmuotoja, liikkeen nopeutta. Hyönteiset näyttävät ehkä tuijottavan uhkaavasti tai houkuttelevan juuri sinut maistamaan. Jos hajuaistisi toimii, saatat haistaa kahvin käytävän toisesta päästä tai alakerrasta ja innostua mahdollisen tauon tarjoamasta nautinnosta niin kovasti, että ajatuksesi herpaantuu. No motivoiko nenään leijaileva kaalikeitto sinut syömään vai kiertämään keittiön kaukaa? Saatat haistaa homeen paahtoleipäpussista ja ahdistua. Hajumuistot vievät meidät ruokapöydässä salaman nopeasti. Aikaan ja paikkaan, hetkeen, jonka koit vuosia sitten hyvästä tai pahassa. Isoäidin makaronilaatikko tai koulun tilliliha. Muisto on erittäin henkilökohtainen. No oletko tarkka tuntoaistisi suhteen? Kokeiletko sormillasi leipäpusseja kaupassa ja avokaadoja hedelmätiskillä? Kiinnitätkö huomiota juomissa klimppeihin ja hileisiin tai erilaisiin kupliin? Rapiseeko ruoka oikealla ja totutulla tavalla vai onko se väljähtynyt, nahistunut tai jotakin muuta?
Poltteleeko ruoka suussa ja kutittaa nenässä? Kutkuttaako makean ja happaman maun yhdistelmä? Irvistätkö karvaalle, puolukka vai ei? Onko ruoka liian suolaista vai haluaisitko lisätä suolaa? Lisääkö umami herkullisuutta vai epämiellyttävyyttä? Tiedätkö muuten, miltä umami maistuu? Ihminen harvoin pohtii ja perustelee syitä torjunnalle tai ruokaan liittyvään nautintoon ja himon tunteeseen. Kuluttajissa aistilähtöinen päätöksenteko on nopeaa, jatkoon tai ei. Aistitutkija kiinnostaa, miten ihmisen aistit reagoivat ruokaan. Mitä mitattavia vasteita ruoka-aisteille tuottaa? Mistä ominaisuuksista maku, haju, rakenne, ääni ja tuntoaistimus tuntuvat? Ja miten voimakkaita aistimukset ovat? Entä mikä ominaisuuksista selittää ruoan miellyttävyyttä tai epämiellyttävyyttä? Miten moniaistinen ruoka on? Vastauksen saa, kun hyödyntää ihmisaisteja ja aistinvaraisen tutkimuksen laajaa menetelmävalikoimaa. Aistitutkijan apuna ja työkaluna on ihmisjoukko aisteineen ja kokemuksineen. Osa ihmisistä on aistinvaraiseen arviointiin koulutettuja ja osa kuluttajia. Ja molempien aistiraatilaisten kanssa työ on inspiroivaa ja innostavaa. Kerätyt tulosaineistot ovat yleensä moniulotteisia, paljon numeroita ja sanoja sisältäviä. Tulosten käsittelyyn tarvitaan aikaa ja erilaisia menetelmiä. Ruoan valmistaja voi olla iso yritys, suurtalouskokki tai keittiömestari, start-up-yrittäjä, perheenaikuinen, isovanhempi tai ystävä, ja jokaisella on toiveena saada ruokailuhetken jälkeen kysymykseen, että maistuiko ruoka? Vastaukseksi edes vaimean kyllä. Ja aina näin ei tapahdu. Valmistaja tulee torjutuksi, asiakas pettyy ja kertoo luultavasti kokemuksensa sosiaalisessa mediassa. Aistilähtöinen lähestymistapa toimii ennaltaehkäisevänä työkaluna, esimerkiksi tuotekehityksessä ja reseptin kehittämisessä. Aistinvaraisella tutkimuksella voidaan löytää vastauksia kysymyksiin, mikä ihmistä tuotteessa tai ateriassa miellyttää ja mikä inhottaa, ja mitkä ovat ne kriittiset aisteilla koetut menestystekijät. Ruoka on yhdistelmätekniikkaa ja luovaa taidetta. Ruoka on luonnostaan moniaistinen ärsyke, mutta olemme erilaisia ja koemme saman elintarvikkeen ja aterian usein eri tavoin. Toisen nam voi olla toisen yök tai ihan sama. Olen aistitutkija ja minua inspiroivat ruoka ja yksilölliset aistimaailmat. Ruoka on myös täynnä erilaisia jännittäviä molekyylejä, jotka vaikuttavat makuun ja hajuun. Niiden tutkiminen on tärkeää. Kemialliseen tai fysikaaliseen mittaamiseen tarkoitettu laite ei kuitenkaan kerro, miten ihminen ruoan kokee. Aistinvaraisissa tutkimuksissa instrumenttina ovat ihmisen aistit ja ilmiönä on ihmisen aistikokemus, esimerkiksi ruoasta. Ymmärtämällä ruoan aisteilla koetut haasteet, sitä voidaan kehittää ja muistetaan yhdessä, että vain syöty ruoka vaikuttaa meihin. Aistilähtöisyyttä voidaan hyödyntää myös motivoivassa ruokakasvatuksessa, joka sopii niin lapsille kuin aikuisillekin. Ruoka voi muuttua helpommin lähestyttäväksi. Ruoan arvostus kasvaa ja hävikkiäkin voi syntyä vähemmän. Näin toiminta ja teot kehittyvät kestävämmiksi. Ruoka on parhaimmillaan päivän tärkein piriste ja ilon lähde.